Terassilattialla kimppakivaa. Kuka muuten oli täällä mukaan jortsuumassa? Kuka Forelainen ollut? No, mä haluaisin sanoa tämmösen jutun. Sitten kun sä oot siellä sun kännykkäkameralla siinä blogilla niitä videoita, niin voisit sä ottaa silleen, että olisi jotain valoa. Kaikki video on ihan mustia. Siinä niinku kaikki mystiikka hävisi. Tai PM, tiedättekö te? Niin silleen crazy.